Palkkasuositukset on minimipalkkaehdotus. Paljonko mistäkin tehtävästä pitäisi vähimmillään maksaa? Mä oon itse käynyt joskus liiton sivuilta katsomassa erikseen, että mikä on se minimipalkka, mikä mulle siitä tehtävästä, mitä mä hoidan, kuuluu. Ja sitten mä oon oikeastaan käyttänyt sitä joskus myös palkkaneuvottelussa. Ne on aika käteviä siinäkin mielessä olla olemassa, että niistä on infoa jossain ja voi käydä tsekkaamassa, että jos esimerkiksi hakee uutta työpaikkaa ja sitten pyydetään antamaan palkkatoive. Ne on myös hyviä free-toimijoille, koska usein palkkasuosituksissa on myös palkkiosuosituksia, vaikka että näin paljon saat tunnista tai yhdestä työpäivästä. Älyttömän fiksua puhua palkoista ääneen, etenkin oman alan sisällä, koska sit ihmiset pystyy pyytämään oikeata summaa niiden työmäärästä. Jos palkoista puhuu ääneen, niin se edistää tasa-arvoa.